Lemmikkimedia on tavoittanut tässä kuussa yli 70 000 katsojaa. Kiitos siitä, kuuluu teille. Muistakaa vielä laittaa meidän YouTube-kanava tilaukseen ja seurata meitä Instagramissa ja Facebookissa. Tänään me ollaan Mega-eläimessä tutustumassa kaupan uutuuslajiin, harjasgekkoon. Seuraavaksi isä kertoo meille, että minkälainen matelialaji on kyseessä. Jes, eli toi harjasgekko on tollai kiva ensilemmikki matelioista kiinnostuneille ja lempinimeltään Silli. Ja se ei hoidollisesti vaadi ihan hirveästi, että esimerkiksi muihin noihin imukuppitassuisiin matelioihin verrattuna, niin tota voi käsitellä rajatusti, ettei se tietenkään siitä nauti niin kuin jyrsijät, mutta voi ottaa käteen, että sillä ei se nahka repeydy kuin vaikka päiväkekoilla. Sitten kun se kasvaa, niin tarvii vähän isompaa terraariota. Ja sitten käsittelyssä tietysti pitää olla varovainen, että siltä voi tippua häntä pois. Ja toisin kuin muilla kekoilla, niin tälle ei kasva häntä takaisin. Että jos silleen käy, niin se myös pärjää ilman häntää, mutta tietysti hännän kanssa se on kivemman näköinen sitten. No, mitäs tämmönen lisko sitten syö? Tää syö sitten harjaskekko noita hyönteisiä ja hedelmiä suunnilleen 50-50 sitten, kun kasvaa isommaksi. Että nyt saa päivittäin molempia. Että noin pienet yleensä syö enemmän hyönteisiä, mutta sitten niiden makutottumukset muuttuu sitä mukaan, kun ikää tulee lisää. Eli harjaskekon hoito on ihan simppeliä, sumuttelua aamuin illoin. Sitten hyönteiset pyöritetään tuolla vitamiineissa, kalkkia pidetään, hedelmiä voi antaa vaikka joka toinen päivä aikuiselle. Jos tämmöisen haluaa hommata, niin minkälaisia muita oheistarvikkeita tää tarvii? Eli sitten tietysti kun se kasvaa, niin tarvitaan isompaa terraariota. Sitten pohjamateriaaliksi sopii vaikka luonnon turve, haketta sinne, pääsee kaivautumaan päiväunille. Ja sitten tosi paljon kiipeilymahdollisuuksia, että se viihtyy siellä luonnossakin siellä korkeilla oksistoissa ja piiloissa ja on sitten hämäräaktiivinen, että yöllä lähtee sitten syömään ja liikkeelle. Miten näitä harjasgekkoja on saatavilla ja paljon tämmöinen maksaa? Eli näitä harjasgekkoja, jos tämmöisen kotiin haluaa, niin on saatavilla ihan tasaisesti. Et meillä nämä hinnat liikkuu tuossa 150 eurossa, eli tämä yksilö, mikä meillä tässä on, niin on 149 euroa, että löytyy. Kiitos isä ja kiitos Mega-eläin. Jos lemmikkiliskot kiinnostaa, niin nyt ainakin tiedetään, että mistä kannattaa aloittaa. Onko sulla muuten mielessä joku lemmikkilaji, josta sä haluaisit esittelyn? Tilaa meidän kanava ja jätä kommentti. Nähdään taas ensi viikolla.